Tervehdys täältä Raksallakin-podcastin äänityksistä syksylle 2025. Karri, mitäs meillä on suunnitelmissa Raksa-juridiikasta kiinnostuneen? Kaikenlaista. Se on oikeastaan aika yllättävää, että tätä on tehty monta tuotantokautta, mutta silti näitä aiheita vaan tuntuu pulppuavan. Eli otetaan nyt esimerkkinä vaikka se, että julkisia hankintoja ei ole juurikaan käsitelty. Sitten on mietitty, että jos käytäisiin vähän harmaan talouden torjuntaa läpi poikkitieteellisesti rikosoikeudellisesta näkökulmasta, ja sitten jos toteutusmuotomaailmaa mietitään, niin meillä on ehkä aika myös mennä sinne rakennuksen elinkaaren puolelle. Unohtamatta juridiikan tärkeitä perusasioita, ainakin urakoitsijan takuuvastuuta luvassa ja kuulijoiden suosikkia eli oikeustapausten käsittelyä niin on tarkoitus ehdottomasti jatkaa. Ja ajankohtaisenakin koitetaan pysyä, eli eiköhän täältä jotakin datakeskuksiinkin liittyvää löydy. Eli pysykää kuulolla, kertokaa kaverillekin.